Ja tämä nimenomainen harjoite on yksi hyväksymis- ja omistautumisterapian klassikoista. Ja halusin itse tehdä tämän sen takia, että se varmaan puhuista ja voisi olla kiinnostava muutenkin. Ja ehkä semmoisena introna toden totta tähän aiheeseen on siinä, että jos tässä nyt on aivot, niin aika paljon ahdistuksesta kumpuaa niin sanotun liskoaivojen puolelta, jossa sitten on riski huonoa rodeoa. Tarkoittaa, että ei ole oikein hallintaa tai on paljon reagointia ja ajattelu ei ole hirveän laadukasta ja meininki on vähän rajatonta. Ja huulilta voi tulla usein, että en mä tiedä, kun ei tiedäkään, että mikä riivaa tai vaivaa. Ja meininki on sitten vähän liskomaista. Syvä hengitys. Ei ole sattumaa, että tätä hinkataan useimmissa uskonnoissa, urheilulajeissa, päihdeklinikoilla, Norjan poliisissa. Niin syvä hengitys auttaa sitten siihen, että ne käskyt rupeaa tulemaan täältä etuotsalohkolta, missä on nisäkäsaivot, on kyky olla läsnä, huomata eroja, mikä auttaa siihen, että huomataan rajoja itselleen ja muille. Terveellä tai vastavuoroisella tavalla on kyky kokea yhteyttä, keho-mieliyhteys ja yhteyskumppaniin tai ihmisiin tai sellaisiin sydämen asioihin semmoisella terapeuttisessa kehyksessä ajateltuna isällisellä ja äidillisellä tavalla, hoivaavasti ja jämäkästi, että on rajoja ja rakkautta omalle sisäiselle lapselle ja sen asioille. Täällä voidaan myös ennakoida vähän viisaammin tuo nisäkäs puolelta, että mihin mennään ja mikä meininki verrattuna tuohon, mitä partaa pystyy tekemään. Ja harjoituksen kulku on ikään kuin seuraava.